Moi. Mä oon Sinikka Laurila ja teen diakoniatyötä Lohjan seurakunnassa Pusulan alueella. Mä ajattelin kertoa ihan pähkinänkuoressa siitä, minkälaista mun työ on ja mitä se pääosin sisältää. Diakoniatyön tavoite on auttaa heitä, joita muut eivät auta, joilla hätä on suurin. Mä pääosin teen asiakastyötä, ohjaan ryhmiä ja touhuan vapaaehtoisten kanssa, teen heidän kanssa yhteistyötä. Mun voi ottaa yhteyttä esimerkiksi, jos on yksinäisyyttä, ihmissuhdeasioita, on menettänyt läheisensä, on taloudellisia asioita tai vaikeuksia, ja tai haluaa pohdiskella hengellisyyttä, hengellisiä asioita. Tuki voi olla keskustelua, voi olla taloudellista apua tai ruoka-apua yleisimmin. Keskustelut ovat aina luottamuksellisia. Se on tärkeää ja maksuttomia. Ja se ei edellytä kirkon jäsenyyttä. Nyt kun valo lisääntyy luonnossa, sytytän kynttilän niin kuin Jeesuksen rakkauskin muistuttaa meitä ja luo valoaan. Rukoile kanssani virren 930 sanoin. Sinä suuri sekä salattu Herra, emme tunne vielä kasvojasi. Olet johdattanut rakkaudella, tuonut sydämiimme valoasi. Silti paljoakaan ymmärrä emme. Vielä etsimme ja epäilemme. Siksi hiljainen on rukouksemme. Tule tueksi ja turvaksemme. Meitä kuljeta tahtosi tiellä, vaikka outo on joskus se tie. Loista armosi valoa siellä, minne täällä se ikinä vie. Kulje kanssamme aamusta iltaan. Anna yöunni levollinen, hehku lämpöä kaipaavan rintaan, sinne rauhasi lahjoittaen. Sinä, Jeesus, tiedät, mitä me tarvitsemme. Lahjoita meille sinun rauhasi. Aamen. Mä toivon sinulle valoa, iloa tähän kevääseen ja siunausta.